Tämä on Jukka ja tässä jatkuu tämä minun tämmöinen aamuinen sanantutkistelu ja rukous. Ja sitten myöskin niin samalla näytän tässä nyt joitakin Jumalan sanan korjauksia. Tiedossani on tietysti joitakin kohtia ja niin katsotaan tämä yksi kohta Jesajasta. Eli mä menen tästä haakuhun, vaikka nyt aloitan tuosta 1938 raamatusta. Mulla on tässä myöskin New King James ja sitten tämä Toivo Koilo, suuri ilosanoma, eli FITKSI. Tämä on My Bible-appi, joka saadaan siis Android-puhelimiin ja myöskin iPhoneiin. Ja Androidille pystytään lataamaan noin 10 Suomen raamattua, eli juuri vaikeasti saatavat raamatut. Mä käyn vielä läpi nämä tässä. Eli Aapelin sairasolo, uusi testamentti saadaan tänne. Me voidaan vaihtaa se nyt vaikka tolle kohtaa. Ja tässä samalla nähdään, mitä käännöksiä saadaan ihan tämän ohjelman kautta. On tapahtunut sillä tavalla, että suomenkielisiin on kaikkiin tullut tämä FI näin mukaan, niin se on tässä nimessä. Eli sen saadaan ihan vanhaa Bibliaa, 1548 ja 1642 ja 1776. No, minun ikäiselle tämä vanhakin Biblia on melko hyvin niin kuin luettavissa olevaa, mutta sitä voi käyttää rinnakkain, vaikka just 38 tai jonkun muun uudemman tai Aapelin sairasolon uuden testamentin. Vaikka Raamattu kansalle saadaan tähän, niin Raamattu kansalle on myöskin vanha testamentti, jolloin sä voit pitää Bibliaa ja rinnakkain, on sekä uusi että vanha. Eli Biblia on tarkka, se on Textus Receptuksesta. Ja sitten on tapahtunut se raasiminen. Tästä on vähennetty sanoja tästä 1938 Raamatusta. On myöskin käytetty eri alkukieltä, mutta sitten vielä on ne kääntäjätkin siinä, jotka on välissä, että tämä on, olen kuullut tämän pastorin sanomana tällaisen, ja mä yritän saada tämän pastorin nimen tässä vielä mieleen, Rainer Mäkilä. Rainerin poika Mäkilä on sitten Helsingin päässä sanajulistajana Petri Mäkilä. Tästä pääsen johonkin kiinni, kenestä on kysymys. Eli Rainer Mäkilä oli raamattu kouluissa Jumalan sanan opettaja. Hän asui Seinäjoella, mistä minäkin olen lähtöisinsä, ja sitten on tullut tänne Ruotsiin. Hän tullut tänne 2005 vuonna Jumalan lähettämänä. No, Rainer Mäkilä sitten kertoi näin, että se raamatun kääntäjän joukko, joka jätti tästä 39 käännöksestä pois tämän uskovien kastekohdan, eli apostolien teot 8 ja 37, jossa on se kohta, että jos sinä uskot, näin omissa on, että jos sinä uskot, niin silloin kastetaan, joka tarkoittaa juuri sitä, että ihan pikkulapsi voi sanoa sitä, semmoinen vastasyntynyt vauva tai alle vuoden vanha, että hän uskoo Jeesukseen, että Jeesus on minun Herran, ihan se voi sanoa sitä. Niin juuri tämä, että jos sinä uskot ja sitten vasta kastetaan, niin kun sinä uskot, niin tämän jakeen olet jättäneet pois muun muassa, ja sitten siitä on muutakin raasittu, mutta se, että tämä Rainer Mäkilä sanoi kokouksessansa näin. Mä olin silloin ylistysryhmässä soittamassa heidän niin kuin ylistysryhmässänsä ja heidän seurakunnassansa ja Seinäjoella. Ja hän sanoi näin, että se raamatun kääntäjä joukko, joka tästä 38 raamatusta, tuossa se on yllä tuo 38 numero, niin hän jätti, jotka jättivät pois siis siitä tämän apostolien teot 8 ja 37 kohdan, joka jäi puuttuu 38 raamatusta, niin se raamatun kääntäjän joukko kuoli Lapissa liikenneonnettomuudessa. Että mä en tätä muualta pystynyt tarkistamaan, mutta kerron kuitenkin tämän lähteen, mistä mä oon tämän tiedon saanut. Ja kuitenkin pastori on sanonut sen kokouksessa, että se täytyy olla niin kuin jokin todenperäisyyttä sitten sillä tiedolla. No joo, no kuitenkin niin. Tässä on sitten pikkusen väärin tuo, kun tässä sanotaan tätä 38 käännöstä jo bibliaksi. Miksei se tietysti ole jo vähän iäkäs, mutta kuitenkin niin se on se Suomen perussaamattu. Se ei kuitenkaan ole biblia, vaan varsinainen biblia on tämä 1776. Ja tässä on kysymyksessä My Bible-appi, jonka on saatavissa 2400 raamattua, jos on tekemistä vaikka Venäjän tai Ukrainan tai jonkun muun lähetystyö kielen kanssa tai Jumalan omaisuuskansan työhön liittyvän kielen kanssa, niin mä suosittelen tätä appia, koska tähän saadaan ne venäjän kieliset raamatut myöskin. No sitten on todella tämä Aapelin sairasolo uuteen, niin mä oon vaihtamassa tätä näkymää siihen, ja sitten myöskin jo alaviitteinen, jopa kirjassa mainitut alaviitteet, niin se saadaan tänne. Eli se on aika täydellinen, koska siinä on myöskin ne Aapelin sairasolon alaviitteet. Aapeli oli itämaisten kielten professori.
oliko hänellä joku toinenkin yliopistotutkinto vielä, mutta tämä on merkittävää. Hän on myöskin tehnyt merkittäviä korjauksia, kuten ensimmäisenä korjannut tämän paikan Johannes 4.23, jossa kuuluisi lukea, että tosi palvojat palvovat isää hengessä ja totuudessa sellaisen Jumalan tahto, eikä niin, että todelliset rukoilijat rukoilevat isää hengessä ja totuudessa. Ensimmäiseksi hän on suomeksi korjannut. Sitten se on Toivo Koilossa myöskin korjattuna ja sitten Raamattu kansalle. Se on melkein niin kuin täysin korjattuna. Siinä on vielä yksi rukoilla sana. Mutta katsotaan ensiksi tämä Jesajan paikka. Tämä on jo niin tunnettu paikka, tämä ensimmäinen, jonka mä sanoin. Voidaan mistäkin katsoa, mutta katsotaan tuo Jesajan paikka. Eli mä vaihdan vaan, oli puhetta Aapelin saarisolosta, niin se on olemassa näin. Täällä saadaan Aapeli saarisolo UTA niin kuin alaviite. No. Voisin mä tästä nyt ottaa, kun ollaan niin lähellä tässä apostolien teot 8 ja otetaan tästä se apostolien teot ja tuota niin, niin 8 ja sitten 37, niin täällä nyt nähdään tämä tyhjä jaenumero. Tämä on samanlainen kuin mitä me on 1938 Raamatun kirja, niin siellä hups, ei olekaan sitä jaetta. Ja tässä on nyt Aapelin mukaan. Aapelin on vähän näitä omia nimiä, mutta ei sanakaan mua ole haitanut. Filippus Vilppu sanoi, jos uskot koko sydämestäsi, se käy päinsä. Vastasi ja sanoi, minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Eli tässä on kysymys siitä, että näin kastettavien täytyy tunnustaa omalla suulla, että he uskovat Jeesukseen Kristukseen. Ja edelleen mitä sitten tulee näihin sakramentteihin ja muihin, niin tietenkin täytyy uskoa Jeesukseen ennen kuin ottaa ehtoollisen. Että koska valitettavasti minäkin olin silloin, kun olin strippikoulussa nuorena ja mun vanhemmat olivat niin jonkun luterilaisen herätysliikkeen, olisiko ollut SLEY, niin jonkun tämmöisen niin semmoisia jokamiestyöntekijöitä ja meidän kotona pidettiin seuroja ja näin, mutta sitten se, että ei mullekaan ollut silloin sen kirkon ja rippikoulun opetuksen perusteella ei ollut selvää, että täytyy uskoa Jeesukseen ennen kuin voidaan ottaa ehtoa. Eli siinä rikottiin ihan niin kuin karskisti sitä sääntöä että se oli vain tarkoitus niin kuin se, että kun kuuluu kirkkoon, niin otetaan ehtoollinen ja sitten pääsee naimisiin, kun on kirkossa niin kuin konfirmoitu niin sanotusti, niin siinä on jätetty ihan tämä Jumalan sana huomioon, että mitä ehtoollinen tarkoittaa. No. Se on tietämättömyyttä ollut ja sieltä niin kuin minun kohdallani, mutta olenpa tullut tietämään sitten tämän asian. No kuitenkin tässä nähdään tämä, että tämä puuttuu 38 Raamatusta, tämä jae, tuossa on 1938 ja tässä on erittäin tarkka New King James, niin se on myöskin siinä sitten. Jos sinä uskot koko sydämestäsi, niin se käy päinsä. Minä uskon, että Jeesus Kristus istuu. The Son of God, eli Jeesus Kristus on Jumalan poika. Näin. Joo. Eli se on se hoviherra tässä Raamatun kohdassa, joka siis Filippus oli sitten tämä Jumalan palvelija, joka siinä se tapahtuu jännä, niin sanottu Filippuksen kyyti sitten sen jälkeen, että Jumala siis Filippuksen. Jumala siis sitten, kun astuivat ylös vedestä, herran henki tempaisi pois Vilpun eli Filippuksen, eikä hoviherra häntä enää nähnyt, vaan jatkoi matkansa iloiten. No sitten tosiaan, niin tämä oli nyt se yksi korjauskohta. Ja tästä jos otan tähän Toivo Koilon suuri ilosanoma tähän, niin täällä on kuitenkin normaalimpi tämä kieli sitten. Ja Toivo Koilu on ollut jo tekemässä tätä Aapelin saarnasolle uutta testamenttia, vaikka sitä ei mainita siinä Aapelin saarnasolle uuden testamentin kirjassa, mutta näin kuitenkin on. Ja Toivo Koilun suuri ilosanoma on julkaistu 1980. Se on myöskin erittäin vaikeasti saatavissa kirjana. Mulla itsellä on se myöskin kirjana. Koska mulla lankesi semmoisen tarkastajaosa tästä digitaaliversiosta, joka on tässä tämä Toivo Koilun suuri ilosanoma. Se on nykyään erittäin tarkka 4, niin kuin tämä tietokoneelle siirretty versio siihen kirjaan nähden. Eli siis viimeiset virheet ovat olleet niin kuin 4 kappaletta yhden kirjaimen virheitä joskus, onko se 2-3 vuotta sitten korjattu, että se on kuitenkin tarkka niin kuin tämä tietokoneelle siirtäminen.
ja tämä on saatavissa pdf-nä myöskin, jos et ole älypuhelin ihmisiä, niin tämä on saatavissa pdf-nä, tämä Toivo Koljon suuri ilosanoma, ja myöskin Aapelin Saarisolla uusi testamentti, eli tämä on niin kuin tärkeä. Ja nämä ovat suomen, tämä Toivo Koljon suuri ilosanoma on suomen kielen tarkin raamattu, uusi testamentti, ja sitten jaettu ykkösiä yhdessä Biblia 1776 kanssa. Käydään nyt vielä katsomassa se Johannes 4:23 nopeasti tästä, ja sitten mennään sinne Jesajan kohtaan, missä on yksi korjaus. Johannes 4:23, niin Aapeli Saarisalo oli sitten ensimmäinen suomalainen raamatun kääntäjä, joka korjasi tämän niin kuin se kuuluu olla, eli näin se kuuluu olla. Mutta tulee aika, ja on jo, jolloin tosi palvojat palvelevat isää hengessä ja totuudessa, sillä sellaista isä tahtoo häntä palvelua. Jumala on henki, jotka häntä palvovat, niiden tulee palvoa hengessä ja totuudessa, se on tässä näin. Ja, no täällä sitten 38 lukee näin ja biblioissakin, mutta tulee aika, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat isää hengessä ja totuudessa sellaisia sen kaltaisia rukoilta myös isä tahtoo. Jumala on henki, jotka häntä palvovat, niiden tulee palvoa hengessä ja rukoilla. Hengessä ja totuudessa. No täällä sitten on tämä true worship, in worship the water, in the spirit and truth. Eli täällä sitten englanninkielisessä hetki on nyt, jolloin tosi palvojat palvovat isää hengessä ja totuudessa. Tässä mennään tässä New King James. Ihan samalla KJV, joka täällä on se 1600-luvun, jossa on vähän vanhempi englanti, niin, ja 1700-luvun myöskin. Oli siinä on hyvin lähellä sitä tekstus receptus tekstiä, alkutekstiä on tämä Toivo Koljon suuri ilosanoma ja sitten tämä vanhan kuningas Jaakon käännös, eli KJV ja NKJV. Ja tämä NKJV täällä on niin kuin yksityisesti lisäksi saatava raamattu, joka on löydettävissä vaikka Venäjän semmoiselta koostesivulta, mistä tämä on niin kuin My Bible on venäläisen Denis Dolganinkon tekemä ja sitten tämän yhdistää tähän Windowsin The Unbound Bible-ohjelmaan, raamattuohjelmaan, kaikki tämä on ilmaista, niin yhdistää nämä SQT3-päätteiset raamattutiedostot, joita on sitten voitu tehdä kaikissa maissa, missä on SQL-tietokantaa osaavia raamattuihmisiä. Niin siksi tämä on niin laaja, että tämä on saatavasti noin 2400-3000 raamattua. Eli vanha KJV kuuluu tämän vakiokalustoon, se on saatavissa tämän kautta, että täällä on. No sitten kaikki muut raamatut on aakkosjärjestyksessä, paitsi että sitten toi suomalainen on tullut FI:llä. Mutta täällä on sitten KJV, niin tämä on 1769 ja 1611, niin täällä on sitten niin sanottu yleisesti hyväksytty teksti, eli tekstus receptuksesta tämä on tehty. Eli se on tarkka raamattu. Mutta tässä on vähän vanhempi englanti, mutta voi siitäkin katsoa. Ja sitten on nytkin Jamesi on saatavissa sitten yksityisesti. Mulla on kirjanakin tämä nytkin Jamesi, ja vaikka sitten Amplifier Classic on saatavissa. No mä otan sitä amppia nyt tähän. Mennään katsomaan sen Jesajan kohta, ja mä katson samalla, että miten pitkät. Mä tekisin kovin kauhean pitkiä videoita, että ne olisivat niin kuin mielenkiintoisia katsoa, että tuommoinen puoli tuntia on tavallaan se tavoite siinä paikkeilla. Tässä oli jo alkuosakin tässä videossa, niin nyt tämä osa sitten, niin tehdään tästä, mennäänpä äkkiä tästä nyt sitten, vaihdellaan tänne sillä tavalla, että tuosta haetaan, lähtee valikosta, kun ei näy tuossa se suurennuslasi, niin se on siellä, vähän tuli väärästä kohdasta vielä. Tuosta valikosta ja täällä on suurennuslasi ja moduulien lataus on sitten, täällä on yksi kohta sitten semmoinen kun saa sen tästä nyt silmiin, se on toi moduuli, tuossa tulee omaan kuppiin raamattuja noin, niin omaan laitteeseen, tablettiin tai Android-puhelimeen ja myöskin iPhoneille saa tämän saman. iPhoneilla on pikkusen vaikeampaa näiden moduulien kanssa, kun mä asensin tämän yhdelle pastorille sitten, tämä MyBible, hänen iPhoneinsa, niin silloin oli vähän vaikeaa sitten, että sinne ei saanutkaan yhtäkkiä jonkun Suomen vanhan käännöksen 38 vaan. Että siinä täytyy nähdä vähän enemmän vaivaa, mutta mä löysin sitten englanninkieliset ohjeet siitä, että kuinka sinne iPhoneen saadaan. Se on niin kuin suljettu ympäristö ja Android on taas avoin ympäristö, joka on hyvä niin kuin PC-tä vastaava siinä mielessä, että sinne oli vaikeutettu niin kuin omien tiedostojen käyttämistä tai tehty sitä hankalaksi. No joo. Niin, eli suosittelen Androidia ihmisille, että siinä on näppärä,
näppärä puhelin tosiaan. Ja hintaerohan on 4-5-kertainen sitten, että Android maksaa ehkä 150€, 200€ käypä puhelin ja sitten iPhone on siinä 800-1000€ ja missä onkaan hinnat sitten nykyään semmoinen käypä malli. No joo. Eli olen kuitenkin menossa ihan tuolla suurennuslasilla, joka löytyy jostakin, niin tuossa yläpuolella. Niin kukistimat valtakuntiakin on tärkeä, se on hänen kirjeessä, mutta etsitään tästä semmoinen sana kuin lihavuuden. Tämä on erittäin hyvä, jopa yhdellä, kahdella, jos pari kolme sanaa kirjoitat, niin löydät Raamatuista. Ja sinä päivänä heltiä hänen, tämä on vielä tuosta noin, niin sinä päivänä heltiä hänen kuormansa sinun hartioltasi ja hänen ikeensä sinun niskaltasi, sillä ies särkyy lihavuuden pakosta. Ja mä ajattelen tämän sitten selvittänyt ihan alkukieleen asti tämän asian ja tästä on nyt helppo nähdä jo KJV:stä, että tämä on because of the anointing, eli siis voitelun tähden se ies särkyy. Tällainen tarkassa Raamatussa sanotaan. No sitten mä oon selvittänyt sitä vielä alkukieleen asti tätä jaetta ja tuota sanaa, ja se on niin kuin rasva se alkukielen sana, öljy, tai se on öljyä, ja öljyssä taas sitten se on käännetty rasvaksi, ja rasva taas lihavuudeksi, ja kuitenkin se alkuperäinen sana on tämä öljy, joka tarkoittaa voiteluöljyä, ja se tarkoittaa Pyhän Hengen voitelua. Siis tämä on näin, että ies särkyy todella Pyhän Hengen voitelun tähden tai Pyhän Hengen voitelun pakosta. Että tämä on yksi korjaus. Nämä englanninkieliset ja alkukieliset tuovat tämän sitten. Voidaan tuosta katsoa, mitä sanoo toi English Standard Version. Täällä on ESV, jossa on interlineaari, niin mitä se sanoo siitä. Jotkut englanninkieliset puhuvat vaan sitten kuitenkin rasvasta tai sellaista. Niin. Mutta toi KJV siinä, se on se tarkka linja. Täällä on ESV, English Standard Version. EF, tuossahan se pitäisi ihan olla. Mikähän mä en sitä nyt löydä tuossa. EF, se olisi ihan pakko olla tuossa. Niin ne ei ole niillä nimillä, joo, nyt mä taisin, se on tuossa. Eli tämä on saatavissa tänne, on Old Testament ja New Testament, niin tämmöinen on saatavissa, mutta katsotaan mitä sitten se nyt. Se oli vielä väärä, tuli Uusi testamentti, eli mennään tuosta sinne, silloin on tuota jaetta, mutta kuitenkin tässä peräkkäin tämä OT on Old Testamentti, tällainen on myöskin sitten saatavissa, eli ja tästä on tullaan niin kuin väärinpäin tämä teksti hebrean tyyliin, että kuinka tänne pitää sitten lukea. Tuossa näen tuon 27, se on niinku tossa se. Joo, täällä on because anointing, täällä on myöskin voitelun tähden se ies särkyy. Ja täällä on myöskin sitten nämä hebrean sanat, kreikan ja hebrean sanat. Ja sitten vielä lisäksi on kaikki käännökset, jonka nimessä on plussa, niinku KJV plussaa on ja näin, niin niissä on sitten vielä se alkukielen sanakirja, eli siis on englanninkielisiä sanakirjoja, jotka selittävät alkukieltä ja se toimii jopa puhelimessa. Eli se ei ole tässä nyt vaan päällä justiin, mutta tämä saa niinkin, että se näyttää vielä ne Strongin numerot. Ja tänne tulee vielä yksi ikkuna, jossa sitten on sitten Strongin sanakirja ja sitten on muita sanakirjoja, joita voi ladata erikseen. Että tämä on niin kuin laaja, tämä on erittäin laaja tämä My Bible. No joo. Tämä nyt tässä, kiitos Jumalalle tuosta, eli siis ies särkyy voitelun tähden, pyhänkin voitelun tähden. Eli se on Jesaja 10 ja 27 on tämä, niin siinä on tämmöinen korjaus. Eli siis 27 jae oli tuu. Tästä voidaan vertailla Raamattuja sitten hyvin näppärästi, vaikka jos mä haluan tätä jaetta katsoa vielä laajemmin.
niin mä otan tuon raamattu, minkä mä sormella painan, niin tämä valinta menee päälle ja pois. Mä voin valita myöskin vaikka niin kuin tämmöisen epätasaisen valinnan, no kuitenkin nyt tuo, tai ainakin peräkkäiset onnistuu. Muistaakseni onnistuu vielä semmoinen, no kuitenkin tuosta pääsee vertailemaan, nyt tulee aika pitkä vertailu sitten, koska tämä tulee kaikista raamatuista, jotka täällä on. Täällä saattaa olla noin 50 raamattua mulla. Se alkaa suomenkielisestä, kun aloitettiin suomenkielisestä, mutta täällä myöskin on englanninkieliset, täällä on paljon englanninkielisiä ja näin. Ja voitaisiin vielä katsoa tuota meidän aakkosissa vaikka nyt tästä ällään, niin ihan mielenkiintoista katsoa tuo, että mitä sitten sanoo semmoinen kuin aramea englantikäännös, eli H-I-K-L, M-N eli L. Lamsa. Ja tässä on vaan strength. No miksei Jumalan voimasta voisi ajatella tämä. Se on tämä lamsa. Mutta kuitenkin meillä on rukouksessa mukana Thomas, joka on myöskin teologian maisteri, ja hän sanoi näin, että vaikka Jeesus puhui arameaa, niin se levitettiin kreikalla. Että se on sitten se sen ajan yleiskieli. Jos mä itse tätä jatkan ja vertaan, niin se on vähän niin kuin englanti, oli sitten se kreikka. Että se tavoitti sitten paljon ihmisiä sillä kreikalla. Eli siksi meidän raamatut on kreikka, on niin kuin mennessä alkukieli. Mä vielä kerron, että tämä aihe on nyt tämä raamatun korjauksia. Niin tästä aramea-suomi-raamatusta, niin Petri Paavolalla on se tosi rankat tutkimukset siitä, että siellä on kymmeniä ja kymmeniä virheitä semmoisessa kuin olemassa suomi-aramea-käännös. Niin valitettavasti se ei ole onnistunut. Anteeksi, toisinpäin, aramea-suomi-käännös nimenomaan. Petri Paavola on verrannut siinä tätä aramea-suomi-käännöstä niin sitten 4-5 aramea-englantiraamattuun. Toi lamsa oli yksi niistä, mitä äsken katsottiin. Niin siinä sitten nämä on okta, nämä aramea englantiraamatut, mutta sitten se Suomen aramea suomi ei ole onnistunut, ja valitettavasti täytyy sanoa, että se joka on kääntänyt, niin se, hän ei tee mitään eroa edes Uuden testamentin ja apokryfikirjojen välille, niitä syötetään ihmisille aivan niin kuin noissa sama asia, Vanha testamentti ja Uusi testamentti ja apokryfikirja, mutta näin ei ole. Apokryfikirjoja, niitä koskee ihan se, että ei saa lisätä raamattuun mitään eikä ottaa pois. Eli vain se 66 kirjaa on tämä raamatun kaanon. Ja tämä on ihan Petri Paavolan sivulta löydettävissä, niin se on rankka lista, kymmeniä ja kymmeniä virheellisiä sanoja. Eli siinä on tullut siihen käännökseen yhtä paljon virheitä kuin mitä nämä ovat korjanneet nämä Suomen niin kuin parhaat raamatun kääntäjät, joita on Uura Saarnivaara, Jumalan kansan pyhä raamattu ja Aapeli Saarsolo Uusi testamentti ja Toivo Koilo suuri ilosanoma. Plus Biblia 1776 kääntäjistä ei tiedetä, mutta se on kuitenkin hyvä käännös. Se on paljon tarkempi ja siinä ei ole poistettu asioita. Se johtuu vähän alkukielestäkin, mitä on käytetty, että sitten on se uudempi keksintö näissä alkukielessä, mikä on vaikuttanut näihin raamattuihin. Sitten vielä se kääntäjät sitten on vielä se yksi asia, joka vaikuttaa siihen. Ja valitettavasti 1909 käännös, siitä on syvännön Karlon tytär Mirja Ronningin, siis Israelin raamattotyön lausunto, että 1992 raamattu ei sovellu Jumalan sanan tutkijoille eikä Jumalan sanan julistajille. Minun nettisivulla biblecenter.se kautta Jeesus on Herra, sillä on luottavissa kokonaisuudessaan Mirja Ronning antama lausunto, koska Mirja Ronning oli mukana siinä 1992 raamatun käännösryhmässä, mutta hän joutui jäämään pois, koska ne muut eivät halunnut tehdä rehellistä raamatun käännöstyötä. Se voi lukea Biblecenterin sivulta kirjoittamalla Ronning sinne, taikka Mirjakin, jos kirjoittaa siihen hakuun, niin löytää sitten sen artikkelin. No joo. No tässä nyt oli joitakin raamattu on luotettava, mutta näillä on merkitystä niin kuin silläkin, että mistä alkukielestä ne on käännetty ja ketkä sitten on se raamatun kääntäneet. Että sillä mä lopetan tämän, ettei tule se liian pitkä video.
Ehkä mä voisin vielä yhden ottaa esimerkkinä yksi kohta, eli löydän sen sillä tavalla, että mennään tuosta vaikka nyt sitten, niin tänne on saatavassa myöskin Amplify Classic, mulla on se kirjanakin, mutta se on myöskin niitä yksityisesti saatavia käännöksiä. Mutta kuten sanottu, näin noin 10 Suomen Raamattua saadaan tänne, niin ihan tämä ohjelman modules download-toiminnan kautta. Mutta mennäpä tuonne alkuun, niin täällä on Amplify Classic 1987. Ja mä aloitan näin, mä otan vaikka tuosta Raamatusta, mä lähden hakemaan tästä vaikka nyt 38 tai mistä nyt vaan, niin tämmöistä. No hakuhan on semmoista, että se käännös, mitä sä oot eniten lukenut, niin kannattaa käyttää sitä käännöstä hakuun, paitsi että tämä on erityinen, erikoinen ohjelma. Tämä alempi suljennuslasi hakee sitten sen sanan kaikista samankielisistä raamatuista. Eli se on aika tehokas haku. Eli tällaista en ole nähnyt missään Windows-raamattuohjelmassa. Eli lihavuuden, se on se äskeinen haku, mutta sitten haetaan tämmöinen sana kuin hengessä, köyhät, noin, ja haetaan nyt tolla sitten, kun mä en löytänyt, niin tolla vieläkin näyttää nollaa, mutta kun se sieltä tulee kuitenkin, no niin. Eli tämä jälkimpäinen suurennuslasi tässä hakee kaikista nyt suomenkielisistä, niin kuin näkyy, niin tuli RK:sta löytyi ja ASUT:sta ja niin edelleen, ja STLK:sta myöskin. Tämä on Suomen tunnustuksen luterallinen kirkko, tämä STLK, se on hyvin vähän korjattu 38 käännös, että se ei ole päässyt sille tasolle, mitä on Aapeli Saarnosalo Uusi testamentti tai Toivo Kodon suuri ilosana. No niin, niin mennään tänne nyt sitten vaikka nyt RK:hin tai jonnekin paljon kauemman aikaa, niin nyt ollaan tässä, tämä ja autuota ovat hengessä köyhät, sillä heillä on taivasten valtakunta. Niin täällä sitten on tätä, katsotaan tästä ampista, niin mä otan tämän jakeen, vaikka mä itse sen tuonne kääntäjään. Täällä on kuitenkin niin kuin, ne ovat nöyriä ja jotka eivät niin kuin ajattelee itseänsä arvokkaiksi, mutta nyt se vähän liikahtikin, mutta mä ottaa se vielä uudelleen. Tässä on semmoinen, jostakin oli paluu niin kuin siihen edelliseen paikkaan. Se on tossa. Joo. No mä kopioin tämän tekstin. Samalla nähdään, miten tämä ohjelma toimii. Painan sormella tätä jaetta. No, kun se lähtee toimimaan, niin voi painaa useamman jakeen tai yhden jakeen. Ja sitten tuolla kopiolla se lähtee leikepöydälle. Noin. No sitten mennään tästä Androidiin vaan. Ja toivottavasti video ei mennyt nyt ruttuseksi, ettei se kääntynyt, mutta niin tuossa on toi Deep Language kääntäjä vaikka, no se ei nyt toimi kuin näin päin, mutta mä voin sitten ottaa tämän tekstin vielä, ja vitsi tätä videota kääntää nyt suoraan, että pystyvideoksi, että koska sitten niin se video voi mennä vähän pilalle. Niin mä otan se nyt vaan tällä tavalla tästä tämän tekstin. Eli ilman valintaakin se niin voisi onnistua. Se vähän tihkaisee tää jostakin syystä, mutta kuitenkin on tuolla kopioilla se lähtee. Ja mä teen sitten vielä jotain, että mä saisin sen vaakasuuntaan tähän tämän, että se voisi onnistua tuolla kannaltaan, jos tuo notepad käynnistyy siitä vaakasuuntaan, sehän hyvinkin käynnistyy, niin tänne. Että tämä itse käytän tämmöinen ilmainen notepad-tekstieditori, eli tämä on niin kuin hengessä köyhä tälle. Hengessä köyhä. Kyllä, että tähän ei oikein meidän Raamattu selitä, mitä tämä tarkoittaa. Ja minulla on ollut monia vuosia sitten Facebookiin semmoinen sarja, missä mä tein näitä. Ja sitten Pyhänkin voiteli ne. Niissä oli jonkin verran voitelua.
mutta Facebookissa on todella vaikea löytää niitä vanhoja, että se on vaan tätä päivää, enkä mä en nykyään enää eri olla Facebookissa, että koska meidän omat ryhmät on niin tärkeitä, mitä meillä on narukouksen ympärillä, jotka meillä ovat esimerkiksi Telegram Messengerissä. Autuota onnellisia, kadehdettavia, hengellisesti hyvinvoimia, elämän iloa, tyytyväisyyttä, Jumalan suosiossa ja pelastuksessa ulkoisista olosuhteista riippumatta. Oli pitkä selitys, eli tämä autuaita, eli se on niin kuin blessed, ylionnellisia ja siunat blessed on siunattuja. Mutta sitten lisäksi tällä kohtaa se alkukielinen saan tarkoittaa tätä, mikä on näissä tavallisissa suluissa aika pitkä selitys. Siis autuaita, eli siunattuja, onnellisia, kadehdittavia ja hengellisesti hyvinvoivia, elämän iloa ja tyytyväisyyttä Jumalan suosiossa ja pelastuksesta ulkoisista olosuhteista riippumatta, ovat hengeltään köyhät. Nöyrät, jotka pitävät itseään vähäpätöisinä, sillä heidän on taivasten valtakunta. Tässä on selitys siihen, mitä tarkoittaa hengessä köyhät täällä Jeesuksen vuorisaarnassa. Ja nimenomaan nyt, kun nämä on kaikki tämmöisessä tavallisessa sulussa tässä, niin silloin se on sen alkukielisen sanan selitystä. Ja sitten jos on hakasuluissa, niin sitten se on se Raamatun kääntäjän kommentteja, mitä sitten Raamatun kääntää itse henkilönä niin kuin parhaimmillaan tietää jostakin asiasta. Joskus sitten kommentit, niin kuin alaviitteet, Raamatun alaviitteet tai kääntäjien kommentit voi olla ihan täysin vääriäkin poikkeustapauksessa, mutta yleensä ne on niin kuin oikeita ja Jumalan sanan mukaisia. Ja niistä voi paljon oppia myöskin, mutta ne eivät ole Jumalan sanaa, vaan ne ovat vain kommentteja. No tähän täytyy ottaa vielä yksi, tuo on sitten pitkä tai lyhyt video, niin täytyy ottaa sitten, on olemassa svenska särnpiipel, kirjoitetaan käärnpiipel, tiedätte sanan särleken, joka kirjoitetaan käärleken. Särleken, tai ruotsi vaan taipuu toisella tavalla kuin englanti. Ja mennään katsomaan svenska särnpiipeliä nyt sitten, niin yleisesti ottaen, eli mennään tähän MyBible-appiin. Tuossa on toi MyBiblein kuva. Ja täällä on Veska Säärepiipen uusi testamentti. Vanha testamentti ei ole vielä ehtynyt tänne, mutta sekin heillä on jo käännetty. Eli se on ihan Svenska Käärnpiipen, jos sen hakee Googlella. Silloin nettisivullakin voi lukea Raamattua. Ja siellä on oma SKB-appi, Svenska Säärnpiipen, Svenska Käärnpiipen appi on saatavissa. Ja se on tämän Amplified-raamatun kaltainen, eli niin kuin laajennettu käännös, joka selittää, tuo esille näitä alkukielen synnyjä. Mennäänpä yksi Raamatun kohta katsomaan, joka on merkittävä. Se on mulla täällä vain uusi testamentti, mutta todella ne ovat jo kääntäneet vanhan testamentti. SKP on sitten vielä sellainen, että se on parempi appina tai nettisivuna siinä mielessä, koska siinä on niin paljon niitä kääntäjän selityksiä, että voi olla, että koko sivu on sitä selitystä suunnilleen ja sitten siellä on pari riviä vaan välissä, jotka ovat Jumalan sanaa. Kun kirjassa on kaikki mustalla painettu, se on todella vaikea löytää sitten, okei, mikä tässä nyt olikin sitten Jumalan sanaa ja mikä oli kääntäjän kommenttia tai alkukielisten sanojen synonyymejä ja vaihtoehtoisia merkityksiä. Niin siksi minä kyllä ostin sen kirjan heti, kun se tuli. Niin tämä on tämmöinen svenska, no täällä se kohta löytyy, tuossa svenska säärnpiipel, kirjoitetaan käärnpiipel, eli ydinraamattu, ei ole ydinvoimaraamattu, niin kuin tuo yksi kääntäjä, sitten automaattinen kielen kääntäjä sen käänsi kerran. No tässäkin on, tässä ei ole onnistunut, se on hengellinen kerjäläinen. Valitettavasti tällä kääntäjällä ei ollut tätä viisautta nyt sitten tässä, mikä on alkukielen merkitys. Mutta niin kuitenkin se, että mä otan tästä toisen kohdan niin mennään. Tai ihan tuosta käännyksestä, tuosta ylhäältä lähdetään vaihtaa Raamatun paikkaa, niin mennään Matteusia 25. Näin. Niin täällä on sitten tämä vertaus 10 morsiusneidosta tai 10 neitsyestä. Se on RK-otsikko, tuo Raamattu kansalle otsikko, eli tässä on FIRK tuossa yläpuolella 2012, se on täällä suorittavassa. Silloin taivaisten valtakunta on verrattuna 10 morsiusneitoon, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät sulhasta vastaan.
Viisi heistä oli tyhmää ja viisi viisasta. Tyhmät ottivat lampuunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa. Viisaat sitä vastoin ottivat lampojensa lisäksi astiat, joissa oli öljyä. Se oli RK:n mukaisesti näin. Okei. No sitten tällä kohtaa tämä onnistuu mun mielestä niin hyvin, tämä Svenska Särpiipen tuomaan näitä alkukielisten sanojen synonyymejä täällä. Eli jos mä luen tämän, täällä on muuten näitä tällä tämmöisellä pikkuisella tekstillä, niin hänen kommenttinsa, ja ne saa paremmin, jos ne haluaa kääntää kääntäjällä suomeksi, niin ne saa sitten paremmin jos ottaa sitä SKB-apista, pelkkä SKB-appi, Svenska Särpiipen-appi tai nettisivu, tästä ne lähde mukaan nuo kommentit. Mutta mä luen nyt tästä tämä toinen jae, eli viisi heistä oli tyhmää ja viisi viisasta. Tämä on tämä ihan sit sama on, tuosta voidaan ottaa vielä vaikka New King Jamesikin, mutta on tärkeintä tässä, mitä tuo sanoo tuo ruotsinkielinen tänne NKJB. Ja todella sitten, kun nyt on tullut venäjänkielisiä ystäviä, jotka osaavat myöskin venäjää, niin tähän on saatavissa. Pitäisikö vielä sekin hakea? Voin ottaa sen eri videon, koska tästä tulee muuten liian pitkä. Niin kuin semmoinen. Se on helpompi katsoa, kun ei ole kovin pitkiä videoita. No kuitenkin, niin mä otan tänne vielä NKJV. Myöskin Nyrivaisen Standard Version on yksi kirjona hyvin arvostettu raamattu. Myöskin NIV on. Vaikka se on dynaaminen käännös, niin se on onnistunut dynaaminen, mutta se ei ole sadan tarkka niin kuin tämä New King James on. 992 Suomen raamattu ja Ruotsin Bibelt Votys, eli raamattu 2000, eivät ole niin onnistuneita. Mä olen etsimässä NKJV:tä nyt tuohon. Joo. Mutta mä luen tämän tästä näin. Fem am dom var don actica tän kloosa y kyd aktika och fem var visa förståndiga andlig klarsynta. Eli tässä sanotaan näin, että viisi näistä neitsyöstä siis olivat tyhmiä, he olivat ajattelemattomia ja he olivat jumalattomia. Eli näin tuo esille tämä Veska Särpiipelin Raamatun kääntäjä, hän tässä tarkoittaa sitä, että alkukielisen sanan merkityksestä voidaan löytää tämä sana jumalattomia. Ja fem var viisa, eli he ovat ymmärtäviä ja hengellisesti selvänäköisiä. Eli he ovat viisaita neitsyyttä ja sitten, eli viisa on viisaita ja sitten förståndiga ovat ymmärtäviä ja andligt klarsynta. Sitten on tämä hengellisesti selvänäköisiä. Tässä on kysymys nyt sitten pyhästä hengestä tässä, että on hengellisesti selvänäköinen. Tarvitaan ekana, että me luemme Jumalan sanaa. Sitten me tarvitsemme pyhänkin armolahjoja, josta yleensä ensimmäinen on kielillä puhuminen, mutta samalla voi saada muitakin lahjoja. Eli taas kerran tulee minulta tämä sama saarna, johtuen siitä syystä, että olen itse ollut 15 vuotta nuoresta, kun tulin 17-vuotiaana uskoon, niin se oli mun ikävuosissa 17-35, niin, ja silloin oli vuosi sitten 90, niin silloin vasta sain ekat armolahjat. Eli mä oon istunut seurakunnassa ja kulkenut siellä 3-4 kertaa viikossa, ja meidän lapset oli mukana, ja soitin 10 vuotta kuorossani ilman armolahjoja. Eli pitää niinku ymmärtää tämä, ettei kuljettaisi pelkässä uskonnollisuudessa kukaan, että siellä ei ollut opetusta armolahjoista, kyllä tiedettiin, että kielellä puhuminen on olemassa. Ja vielä se, että mä olen sitten ollut soittamassa kuorossa tämän Niilo Ylivainion herätyksen aikana. Mä tulin uskoon vuosi ennen sitä ja kävin uskovien kasteella. Mutta sitten se jäi, että siellä oli muutaman kerran Niilo rukoiltavana, mutta mä en silloin saanut sitten vielä kielellä puhumisen armolahjaa, enkä muita armolahjaa. Että mun olisi pitänyt yrittää kaikkeni, jos mä olisin osannut. Mutta kun oli se niin kuin tavallaan uskollinen tapa, on tärkeää olla soittamassa kuorossa, niin sitä syystä se sitten jäi, että mä en ollut joka kerta sen Niilo Ylivainion käsien alla. Ja kuka tahansa kristitty, varsinkin jos on armolahjaa, niin on niin kuin
kelvollinen rukoilemaan toisten puolesta, ja silloinkin vielä vaikka ei olisi armolahjoja. Se vaan, jos ihan yksi rukoilee, niin vaatii vaan tosi paljon. Se vaatii varmaan paastoa, ja sitten, että rukoilet sitten vaikka viikon soffalasi, etkä tee mitään muuta, niin varmasti saat niitä, mutta se vaatii paljon enemmän. Mutta kun on toisia kristittyjä, jotka ottavat kätensä sinun päälle, siis sä pyydät sitä, että rukoilkaa minulle pyhänkin armolahjoja, niin silloin sä saat niitä. Paavo oli semmoinen kohta tulla apostolien teossa, jossa hän kysyi joiltakin, että saitteko pyhän hengen, kun te tulitte uskoon Jeesukseen. He vastasivat, että emme ole edes kuulleet, että pyhä henkeä on olemassakaan. Mitä sitten tapahtui? Huom. Heidät kastettiin. Paavali kastoi heidät. Ja sitten sen jälkeen, mitä sitten tapahtui? Paavali laittoi kätensä heidän päällensä ja rukoili heidän puolestaan. Ja he puhuivat uusilla kielillä ja he profetoivat. Ja heitä oli kaikkea noin 12 miestä. Tämä on apostolien teossa on mainittu tämä. Nyt mä lopetan tämän tähän, että tämä on liian pitkä video, mutta teitä tulla online rukoukseen lauantaisin kello 19. Rukoilemme myöskin Jumalan omaisuuskansan työn puolesta.